Mä oon Eemeli Takanen ja täältä Kuortaneelta kotoisin. 20-vuotias urheilijanuorukainen. Tykkään harrastella paljon kaiken näköistä urheilua. Jääkiekkoa on pelannut ja nykyisin enempi fitnessurheilua. Sitten opiskelen tuossa Kuortaneen urheiluopistolla liikuntaneuvojaksi ja toimin personal trainerinä omalla toiminimellä. Ja lisäksi mulla on haave, että musta tulisi palomies. Mähän on ollut kiinnostunut tuosta teatteritoiminnasta itse asiassa jo ala-asteelta asti. Ja ala-asteella tykkäsin osallistua koulun johonkin näytelmiin ja sitten yläasteellakin olin niin kuin vapaaehtoisena jossain ilmaisutaidon ryhmässä. Mutta en jostain syystä ikinä lähtenyt sellaiseen niin kuin järjestettyyn harrastetoimintaan silloin mukaan. Ja sitten lukiossa se vähän jäi, että koska se oli silloin lukiossa se jääkiekko, se ykkösasia, sitä tehtiin koko sydämestä aamusta iltaan. Mitäs sinä täällä murehdit? Ei minä mitään murehi. Tuumaalen vaan. Valtuustoasioita. Ei sun tarvitse kuule, Olavi, yksin koko kunnan huolia ja murheita kantaa. Eihän nyt toki. Meillä käytiin koulussa kysymässä noita vapaaehtoisia tähän Kuortane 100-näytelmään. Ja meille koulusta ilmoitettiin, että me saadaan siitä jonkin verran hyväksilukuja. Se kuuluu osittain meidän opintoihin. Niin mä ilmoittauduin siinä sitten johonkin sotilaan rooliin, se oli aluksi. Ja no sitten siihen tuli pieni muutos ja musta tehtiin Elias. Mä sain jopa vuorosanoja silloin ja mä innostuin jo siitä, että ei vitsi, että on mukava päästä näyttelemään nyt. Sitten se muuttui siitä vielä kerran ja sain sen Olavin roolin ja sitten vuorosanoja oli kyllä ainakin kyllä tarpeeksi. Innostui, että tämähän olikin todella mahtavaa, että miksi mä en ole aiemmin hoksannut lähteä mukaan. Mä ilmoitin sille Tuulalle silloin, että mä voin olla vapaaehtoinen, jos kaivataan kesällä jotakin näyttelijää. Niin hän sitten pisti mulle tässä pari kuukautta takaperin viestiä, että tarvittais Lumikki ja Seitsemän kääpiön prinssi. Missä sinä viivyit näin kauan? Minä tulin vasta äsken. Saan esittäytyä. Lusinian prinssi Osvald. Nyt ei ole hirveästi vuorosanoja opeteltavana, mutta sanotaanko näin, että mä tykkään siitä roolista. Mä laitan sut varmaan tulemaan tuolta yleisön joukosta. Sä tuut sieltä. Elikkä, muistatteko se vuorosana? Minkälainen paikka Kuortane on mun mielestä elää? No mä oon tykännyt sikäli tosi paljon, että täällä on ollut mulle kaikki se, mitä mä tarvitsen. Että oli todella hyvä perusopetus ja sitten sain ton lukionkin käydä tosi lähellä kotoa. Ja kaiken kukkuraksi vielä mä kävin urheilulukion jääkiekkolinjalla. Kun on itse semmonen urheilijapersona, niin oon tykännyt tosta opistosta ihan älyttömän paljon aina. Siellä on niin hyvät mahdollisuudet tehdä kaikkea. Ja sitten 4H-kerhotoimintaakin on. Mä itse olin siinä ja sitten mä olin pienempänä partiossa. Mutta mä en tiedä, mitenkä ne nykyään menee. Sanotaanko, että kyllähän se olisi varmaan mukavaa, jos täällä olisi jotain kulttuuriharrastustakin enemmän. Ei Kuortaneella varsinaista yöelämää ole, mutta en mä semmoista kaipaakaan. Että mä kaipaan sitä, että saa urheilla ja kyllä mulla se haave olisi palomieheksi ja ihan palomestariksi. Mutta kyllä mä oon sen niin kuin päättänyt, että kyllä mä niin kuin jollain tavalla tuun olemaan mukana tuossa teatteritoiminnassa.